Muutosagenttikonferenssin toinen seminaaripäivä, lauantai, keskittyi Raamatun tutkimukseen, eksegetiikkaan ja tasa-arvoiseen Raamatun tulkintaan. Ja puhuttiin paljon myös Kristuksessa olemisesta. Ja aamulla lähdimmekin liikkeelle aivan maailman luomisesta Raamatun alkulehdiltä ja etenimme siitä sitten eteenpäin. Ensimmäinen puhuja oli Markus Nikkanen, Suomen teologisen opiston vararehtori ja teologian tohtori. Ja hänen aiheensa oli luotuina, langenneina ja lunastettuina Kristuksessa. Haluaisin oikeastaan kiittää tätä ylistysporukkaa tässä kohtaa. Teitte mun oloni hyvin kotoisaksi äsken. Oli ihana ylistää teidän kanssa ja laulaa itse asiassa semmoisia lauluja, jotka liittyy siihen aikaan, kun mä oon itse ollut ylistyksen johtajana. Mä teen sitä edelleen välillä. Eli yritän tällä vaan sanoa, että teidän edessänne ei ihan kuiva akateemikko tässä kohtaa ole, vaikka semmoistakin tulee nyt sitten kaiken muun ohessa tehtyä. Kiitos tosi paljon. Ja itse asiassa yksi semmoinen asia tuli mieleen tuossa, kun oltiin ylistyksen keskellä ja siinä oli se laulu Vapaa oon. Niin tuli semmoinen ajatus mieleen, että ehkä tänään tässä meidän keskellä on joku, jonka Jumalan henki haluaisi vapauttaa. Ja ehkä sitten myös, jos tämä saadaan tuonne YouTubeen, niin siellä on joku, jonka Jumalan henki haluaisi vapauttaa. Ja ainakin tämän oman juttuni on sillä lailla miettinyt, että tässä tulee sen tyyppisiä asioita, jotka saattaa jollekin olla erittäinkin vapauttavia. Mutta nyt mä työnnän, kuulkaa, pikkasen itteeni eteenpäin ja sotken teidän kuvakulmat. Musta on kivempi olla lähempänä kuin kauempana teistä. Me tultiin tänä aamuna Tampereelta, 7.30 lähdettiin hirveässä sateessa liikenteen 3 opiskelijan kanssa. Ja kun mä puhun teille tästä aiheesta tänään luotuna, langenena ja lunastettuna Kristuksessa, ja siellä on toi alaotsikko, mitä Raamattu opettaa sukupuolten rooleista ja tasa-arvosta, niin mä teen sen hyvin tietoisena, että 2 näistä opiskelijoista, jotka mä oon tullut mukana, on ihan timangeja naisia. Aivan uskomattoman upeita tyyppejä. He on tällä hetkellä seurakuntatyön koulutuksessa ja tähtää sitten varmasti jossakin vaiheessa pastoriksi myös itteensä. Ja tiedän, että tämä, josta me puhutaan, niin on tämmöinen, joka meidänkin maassamme itse asiassa tällä hetkellä on nousussa. Mä jo luulin, että tämä asia on taputeltu tuossa välissä. Mä puhun siis nyt siitä, että voiko nainen toimia johtajana, opettajana, minkälaisissa rooleissa seurakunnan keskellä. Mutta vaikuttaa siltä, että tähän meidänkin maahamme tällä hetkellä vyöryy semmoisia ajatuksia, jotka ainakin tässä skenessä, jossa mä itse vaikutan, eli tämmöisen raamattu-uskollisen kirkkokunnan keskelle, joka suuntaa opetuksensa nimenomaan sillä katsotaan, että mitä Raamattu sanoo, niin sinne tulee uudestaan nämä tämmöinen hirveän literalistiset Raamatun tulkinnat, jossa ohitetaan konteksti kokonaan ja yhtäkkiä sanotaan taas, että nainen, sori nyt vaan, turpa kiinni. Ja mistä tämä johtuu, niin tämä on tietenkin tämmöinen kansainvälinen ilmiö tällä hetkellä. Tässä on teille Douglas Wilson Yhdysvalloista. Siellä on tämmöinen voimakas liikehdintä menossa. Olette varmasti Yhdysvaltojen tilanteita seuranneet, mitä siellä on. Ja siellä sivussa elää tämmöinen hyvin, sanotaanko konservatiivinen ajattelu. Hän kirjoittaa, tai itse asiassa blogissa tämmöisessä kirjoituksessa sanoo, että Raamattu kieltää ehdottomasti naisia opettamasta tai käyttämästä valtaa miesten yli seurakunnassa. Ja vielä niin kuin siihen liittyy sen tyyppinen ajatus, että nyt me ei pyydellä anteeksi tätä juttua, vaan me sanotaan, mitenkä sana sanoo. Tässä on ehkä monelle tutumpi henkilö John Piper, joka liittyy tämmöiseen biblical manhood and womanhood ajatteluun. Mitä on se olla raamatullinen mies, raamatullinen nainen. Tämä oli tämmöinen vahva juonne, joka syntyi 1900-luvun loppupuolella jo. Hän kirjoittaa, että Paavali ymmärsi Jumalan sanan kirjoitetun luomiskertomuksen perusteella. Ja tänään me mennään tähän luomiskertomukseen. Että luomakuntaan oli alusta alkaen ennen syntiin lankeemusta sisällytetty miesten erityinen vastuu kantaa johtajuuden ja huolenpidon taakkaa. Väitteenä siis on, että tämä liittyy nyt luomiseen tai jotakin, mitä Jumala sinne laittoi. Niinpä se, että Paavali antoi ohjeita siitä, miten tämä alkuperäinen järjestys liittyy seurakuntaan.
ei millään tavoin merkitse, että se rajoittuisi vain seurakuntaan tai kotiin. Toisin sanottuna tässä sanotaan jo, että nainen ei voi toimia, esimerkiksi hän tässä kohtaa nimenomaan puhuu tämmöisestä yhdistyksestä, joka toimii kristillisen kirkon liepeillä. Mutta yhtä kaikki ne ajatukset, mitkä täällä nousee, ne liittyy sitten myöhemmin politiikkaan tai muihin tämmöiseen johtamisen paikkoihin, koska siellä on pohjalla heidän mielestään tämmöinen ajatus siitä, että Raamattu opettaa jo tyyliin siinä luomisessa, Jumalan alkuperäisessä tarkoituksessa, niin sinne on kytketty ajatus, jonka mukaan nainen ei voi, sori vaan, toimia näissä tehtävissä. Nämä on muuten tottuneet siihen, että mä vähän pompottelen niitä joka ikiseen suuntaan, niin ne ei säikähdä tämmöistä kommenttia. Nyt mun väitteeni tänään meille yhdessä tässä tilanteessa tulee olemaan sellainen, jota mä en pysty täysin teille tämän yhden luennon puitteissa todistamaan. Se jää pikkasen vielä ilmaan ja mä toivon, että Medad ehkä sitten jatkaa tästä aiheesta. Mun väitteeni, että Piperin ja Wilsonin ajatukset eivät nouse luomiskertomuksesta. Se ei ole siellä. Ja se on se osa, minkä mä pystyn tästä teille näyttämään tänään. Sanon, että hei, ei tätä ole täällä. Mutta sitten tämä toinen puoli, että ne nousee väärästä Paavalitulkinnasta, niin siihen meillä jää nyt sitten vielä aukkoja. Jos mä ehdin, niin mä meen jo sitten kyllä Paavaliin asti, mutta katsotaan, miten mulla aika riittää. Mun ajatukseni tässä kohtaa on se, että näitä ajatuksia ei olisi koskaan herännyt, että luomisessa meille opetetaan naisesta, hänen roolituksestaan ja hänen suhteestaan mieheen jotakin sellaista, että hän ei voi olla johtavassa asemassa, jos meillä ei olisi ollut niitä kahta Paavalin tekstiä, 1 Korintolaiskirja 11 ja 1 Tim 2, jotka mun väitteenäni on, ja jos voisin pitää sitä luennon, niin voisin myös sen todistaa, että nämä kohdat on ymmärretty täysin väärin. Ne on irrotettu sitä kontekstikeskustelusta ja me ei enää ymmärretä, että minkälaisiin tilanteisiin ne liittyy. Ne on muuten tälleen, niin kun mä oon väitellyt Uuden testamentin eksegetiikasta, ne on mun mielestäni kaikista vaikeimmin tulkittavia tekstejä koko Uudessa testamentissa. Se kuuluu niiden ihan kourallisen tekstejä joukkoon, josta mä sanoisin, että on kaikista siis kummallisimpia. Ja joka ikinen eksegeetikko, joka katsoo niitä niin kuin avoimin silmiin, näkee sen ongelmallisuuden. Ja monesti meidän huomio on vaan yhdessä kohtaa, me otetaan se sieltä, eikä me ymmärretä, että siinä sivussa sanottiin jotain mielenkiintoista, vaikkapa, että nainen pelastuu lapsen synnyttämisen kautta. Se pitäisi herättää meissä kaikki kysymys, että mitä vitsiä tämä oikeasti on. Siinä kohtaa, kun ruvetaan miettimään sen selkeänä pitämämme tekstin merkitystä. Nyt luennon kulusta vähäsen. Puhutaan ensin siitä, että mitä on ihminen Jumalan kuvana. Me mennään ihan luomiskertomuksen niin kuin siihen ensimmäiseen lukuun. Siirrytään siitä puhumaan ihmisestä ihmisen apuna, mennään toiseen lukuun ja sitten me pudotaan kuoppaan. Vähän aikaa käsitellään tätä lankeemusasiaa siellä ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luvussa. Ja sitten jos mulla jää aikaa, niin me ponnahdetaan sieltä vielä ulos ja ylös tonne ihminen lunastettuna ja mennään vähän käsittelemään tuota tekstiä, joka löytyy Galattalaiskirjeen 3. luvusta. Tässä kohtaa mä yleensä sanon opiskelijoille turvavyöt kiinni. Nyt Nikkanen lähtee liikenteeseen, pysykää perässä, koska tahti tulee olemaan suhteellisen kova tänäänkin tässä, kun yhdessä käsitellään näitä asioita. Mutta ennen kuin me tehdään se, niin rukoillaan vielä. Jeesus, niin kuin tuossa äsken yhdessä laulettiin, niin sä oot meille rakas. Ja sinun nimeesi me halutaan korottaa yli kaikkien nimien. Ja Herra, me pyydetään sitä, että sun henkes olisi tässä läsnä, kun me yhdessä sun sanas käsitellään. Ja sieltä saisi aueta meille se elämän sana. Tuu Herra henkes kautta ja puhalla tähän kaikkeen ja on läsnä. Sun nimessäsi. Aamen. No niin, ihminen Jumalan kuvana. Jos me katsotaan ensin vähän, zoomataan tähän kirjallisuuteen, mitä me tullaan käsittelemään, niin nämä ensimmäiset luvut Raamatussa, niin nehän sisältää tavallaan 2 tämmöistä luomisen taulua. Siellä on se kertomus, joka lähtee liikkeelle siitä, että alussa Jumala loi.
Ja sitten meille kuvataan tämmöinen 7-päiväinen kehys. 6 päivän aikana tapahtuu se luominen ja 7. Jumala lepää. Ja sitten kun me tullaan toisen luvun puolelle, niin se on vähän niin kuin semmoinen, että se on pikkasen erilainen kertomus, mutta se samalla zoomaa yhteen tiettyyn tapahtumaan, joka on tämä ihmisen luominen. Ja siinä kysytään vähän erilaista asiaa. Että jos tuo ensimmäinen osa oli sitä, että siinä kerrotaan meille sitä, että mitenkä Jumala järjestää tämän kaiken hienosti, niin se toinen luku tulee olemaan sitten enemmänkin tämmöistä ihmisen identiteetin pohdintaa ja ihmisen tarkoituksen pohdintaa. Ne on ne asiat, mitä siellä nakutellaan paikalleensa. Nyt me mennään ensimmäisenä käsittelemään tätä ekaa luomisen taulua. Tämä kieli tulee muuten Henry Blocherilta. On semmoinen suomenkielinen kirja, löytyy, mistä voi lukea pikkasen lisää suomen kielellä näitä juttuja. Niin tämä ensimmäinen luomisen taulu tässä kohtaa, niin meidän pitää muistaa, kun me lähdetään sitä käsittelemään, että me puhutaan muinaisesta kirjallisuudesta. Me peruutetaan tästä niin kuin reippaasti yli 2000 vuotta taaksepäin, kun me mennään katsomaan, että missä kohtaa tämä teksti oikeasti syntyy ja minkälaiseen maailmaan se syntyy. Ja se teksti tulee tämmöiseen muinaisen kehykseen, jossa on olemassa tiettyjä kulttuurillisia ajatuksia olemassa siitä, että mikä heitä kiinnostaa kaiken alkuun suhteessa. Mitä se oikeasti on? Jos me katsotaan muita sen aikaisia tämmöisiä luomiskertomuksia, mitä siellä on, niin niissä semmoinen yhteinen piirre on se, että ne keskittyy siihen, että miten tämä kaikki järjestetään. Heidän kysymyksensä on erilainen kuin meillä. Me kysytään tyyliin tämmöisiä Big Bang-kysymyksiä, mistä tämä kaikki saa alkunsa. Se ei ole heillä mielenkiinnon kohteena, vaan mielenkiinnon kohteena on se, että miten tämä kaikki järjestetään. Ja tämmöistä taustaa vasten sitten tämä ensimmäinen Mooseksen kirja, ensimmäinen luku alkaa puhua. Ja se ottaa kantaa sen ajan juttuihin ja se on merkittävällä tavalla erilainen kuin nämä muut ympäröivät kertomukset, mitä meillä oikeasti on. Eli siellähän mitä tapahtuu, niin meillä on yksi ainoa Jumala, joka tekee tämän kaiken. Se ei olekaan semmoinen niin kuin jossakin Enuma Elish-kertomuksessa tai jossakin toisessa kertomuksessa, mitä siinä ajassa on, että siellä on tämmöinen jumalien ja merihirviöiden välinen taistelu. Ja sen seurauksena sitten, kun yksi lohikäärme saa vähän pahemmin turpaansa, niin sen yläpuolesta luodaan taivaan kansi ja alapuolesta luodaan maa. Vaan tässä meillä onkin yksi ainoa Jumala, joka tekee tämän kaiken. Ja hän tekee sen sanalla. Ilman mitään taistelua, ilman mitään sellaista. Ja siinä on hyvin voimakas tämmöinen yksijumalaisuuden korostus. Ja tässä on mun mielestä meille se, että kun Jumala ilmoittaa itsensä, niin me nähdään selkeästi se ilmoituksen tulevan tässä kohtaa. No nyt, jos me katsotaan vielä sitä ekaa Mooseksen kirjaa, ekaa lukua tarkasti, niin me huomataan, ja tämä on semmoinen asia, mistä tutkijat puhuu aika paljon tänä päivänä, että siihen liittyy sellaista kieltä, joka me muualla Raamatussa tavataan siinä yhteydessä, kun puhutaan temppeleistä tai pyhistä paikoista. Esimerkiksi 7 päivää, joka meillä on tämä viikon pituus tällä hetkellä, niin yleensä nämä tämmöisten temppeleiden vihkimisseremoniat, niin kestää sen 7 päivää. Sitten me tavataan siellä 6. luvussa semmoinen mielenkiintoinen asia kuin Jumalan kuva. Ja temppeleihin tuotiin Jumalan kuva. Ja sen jälkeen, kun se vihkiminen saatettiin niin kuin valmiiksi, niin sitten Jumala tulee lepäämään sinne temppeliin ja meillä 7. päivänä käytetään tämän tyyppistä kieltä. Nyt mä en sano, että tämä kertoo meille jostakin temppelistä tämä juttu tässä kohtaa. Mä vaan huomautan, että se käyttää sen tyyppistä kieltä. Ja tämä on hyvin mielenkiintoista ajatella vielä niin kuin suhteessa siihen, mitä me mennään seuraavaksi tarkemmin katsoa, että ihminen luodaan, niin hänet luodaan Jumalan kuvaksi, jolla on tietynlainen tehtävä, tietynlainen paikka tässä systeemissä. Ja myös, niin kun, jos ajatellaan sen ajan muinaisen Lähi-idän muita kertomuksia, niin siellä kuninkaat on vaan näitä Jumalan jotenkin kanssa tekemisissä olevia perillisiä. Ne on niitä Jumalan kuvia. Niillä virtaa silmiin. Mutta tämä kertomus tässä kohtaa kertoo meille, että kaikilla on sinistä verta suonissansa. Ja nyt mä jälleen niin kuin alleviivaan meille sen tyyppisiä asioita tästä kertomuksesta, jotka on tärkeitä huomata. Nyt se itse
teksti, mitä me katsotaan, on tässä. Jumala sanoi, tehkäämme ihminen, tehkäämme hänet kuvaksemme, kaltaiseksemme ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja, karjaeläimiä, maata ja kaikkia pikkueläimiä, joita maan päällä liikkuu. Ja Jumala loi ihmisen kuvakseen, Jumalan kuvaksi hän hänet loi. Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala siunasi heidät ja sanoi heille, olkaa hedelmälliset, lisääntykää ja täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Vallitkaa meren kaloja, taivaan lintuja ja kaikkia, mikä maan päällä elää ja liikkuu. Tämä on tosi mielenkiintoinen teksti. Lähdetään tuolta, mä oon pistänyt pollilla jotakin sanoja ja laittanut sinne vielä vähän värikoodia mukaan. Tehkäämme on se sana, mihinkä ensimmäisenä mulla ainakin mielenkiinto kohdistuu. Mitä ihmettä? Miksi tämä on monikossa? Ja aika usein kristillinen teologia on lähtenyt tässä kohtaa sanoa, että tässä puhutaan Jumalan kolminaisuudesta. No ehkä nyt ei kuitenkaan ihan vielä tässä vaiheessa, koska ilmoitus on progressiivista ja Uudessa testamentissa me nähdään tämmöiset asiat paremmin. Se, mitä mieltä tutkijat tästä tänä päivänä on se, että Jumala puhuu ikään kuin omalle hoville ja Jumalallakin on semmoinen hovi olemassa, joka me nähdään vaikkapa Jobin kirjassa. Ja monessa muussa tekstissä me nähdään se, että Jumalalla on hovi, kenen kanssa keskustelee. No nyt tämä tuottaa meille ongelman, tehkäämme. Onko se sillä lailla, että tähän sitten jotain muitakin olentoja osallistuu tähän tekemiseen? No ei, koska kun katsotte myöhemmin sinistä värikoodia, niin siellä kerrotaan, että Jumala loi ihmisen kuvakseen. Eli tässä on tämä tämmöinen puoli, että Jumala ottaa vähän niin kuin toisiakin mukaan, hän ottaa meidätkin omaan työhönsä, mutta loppujen lopulta mitä tapahtuu, niin Jumala oikeasti tekee omaksi kuvakseen. Nyt tämä Jumalan kuvan ajatus, se, että Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, niin sehän on meille kristillisen käsityksen pohjana sitä, kun me puhutaan ihmisarvosta, eikä totta. Mutta kuka se on tarkalleen ottaen tässä tekstissä, joka tehdään Jumalan kuvaksi? Kenellä on se ihmisarvo ja kenellä on siihen liittyvät tehtävät? Ja tätä varten niin katsokaa mustaa värikoodia. Siinä on nyt se, mitä tämä teksti tässä kohtaa puhuu siitä, että kuka on tämän tekemisen kohteena. Hänet nimetään ensin ihmiseksi, sitten hänestä käytetään persoonapronomia hän, ja sitten siellä puhutaan persoonapronomilla heidät myöhemmin, ja siellä on mies ja nainen tuolla välissä. Ja tätä mä käyn teidän kanssa nyt vähän selvittelemään. Toi ensimmäisen rivin ihminen tossa, niin siellä meillä on hebrean kielessä ihan yksiköllinen sana Adam. Se on ilman artikkelia siellä, sen on vaan lukee, että Adam. Nyt tämä kyseinen sana on siitä mielenkiintoinen, että se voi toimia ainakin 3 erilaisessa merkityksessä. Yksi on se, että sillä voidaan kuvata tämmöistä kollektiivista ajatusta, että se Adam on yhtä kuin ihmiskunta. Se on kaikki ihmiset. Vähän niin kuin sillä lailla, että me voitaisiin sanoa, että tapahtui rikos, poliisi tutkii tapausta. Niin tässä se sana poliisi olisi tämmöinen kollektiivinen ajatus. Sitä ei ole yksilöity, että siellä on joku yksi rikostutkija, joka tekee sitä, vaan poliisi kokonaisuutena tutkii sitä ajatusta. Ja samalla tavalla se sana ihminen tässä kohtaa kuvaa meille sitä kokonaisuutta. No toisekseen tätä sanaa Adam voidaan käyttää myös yksilöstä, eli se voi viitata yhteen ihmiseen. Ja tässä kohtaa se voisi olla vaikka se esimerkki, että poliisi pysäytti minut kadulla. Se oli yksi poliisi, joka tuli sinne ja sillä oli käsi ojossa ja piti autolla pysäyttää sitten sen eteen. Se on yksi poliisimies tai nainen siinä kohtaa. Ja kolmannekseen sanaa Adam voidaan käyttää myös erisnimenä Adam, jolloin se kirjoitetaan sitten isolla. Se on se Aatami tai se Aatu sitten siinä kohtaa. Eli meillä on tälleen niin kuin vähän monimutkainen sana käytössä. Nyt kun tätä katsoo kontekstissaan, eli aseyhteydessään, niin on ihan päivänselvää, että tuolla jakeessa 26 se sana on kollektiivinen. Se kuvaa ihmiskuntaa. Kyseessä ei ole viittaus yhteen ihmiseen tai tekstissä paljon myöhemmin esiintymään Adamiin isolla aalla. Tutkijoiden mukaan tämän ihmisen yksilöiminen henkilöksi nimeltä Adam, niin se tapahtuu jakeessa 3.17 tai sitten peräti jakeessa 4.25. Eli nyt ensimmäisessä 2 luvussa, kun tuota sanaa käytetään, niin se ei viittaa ikinä Aatamiin.
isolla aalla, vaan se puhuu ihmisestä. Ja tämä on hirveän tärkeä ymmärtää sen takia, että tässä sanottu koskee molempia sukupuolia. Me ei voida tehdä semmoista juttua, että me yhtäkkiä sanotaan, että hei, tämä Jumalan kuva koskee vain miestä. Ja tämä on ollut todellinen keskustelu. Keskiajalla pohdittiin sitä, että onko naisella sielua. Siellä on ollut tämmöinen keskustelu, kuulkaa, olemassa. Ja kun mä mietin niin kun näitä keskusteluja tällä hetkellä, mitä tuolla Yhdysvalloissa on menossa, niin niissä on vähän tämmöinen sävy jo mukana. Nyt tämä ajatus, minkä mä sanoin teille tästä, että tämä on kollektiivinen tämä ilmaisu, niin se varmistuu, kun me huomataan, että luomistyön tuloksena ovat he. Ja siellä on mies ja nainen. Itse asiassa teknisesti ottaen mä olisin pitänyt kääntää toi teille vähän eri tavalla. Siellä on uros ja naaras, koska se on se, mitä se hebrean teksti sanoo. Eli siellä lukee, että Jumala loi ihmisen kuvaksi ja Jumalan kuvaksi hän hänet loi. Urokseksi ja naaraaksi hän loi heidät. Se on se, mitä se alkuteksti tässä kohtaa sanoo. Siellä ei käytetä meidän mies ja nainen. Okei. Lisäksi siinä jakeessa 27, johon mä jo viittasin tässä kohtaa, niin siellä meillä on artikkelisanan Adam edessä. Ja hebrean kielessä ei koskaan puhuta, sitä koskaan ei käytetä artikkelia erisnimen edessä. Eli on päivänselvää se, että tässä meillä on ihminen. Kyseessä on siis ihmiskunnan, ei vain miessukupuolen tai miehen nimeltä Adam luomisesta. Ja ihmiskunta tässä tekstissä koostuu uroksista ja naaraista, jotka ovat yhtäläisellä tavalla Jumalan kuva ihmisyytensä perusteella. Koska se on nimenomaan se, joka on Jumalan kuva, ei jompikumpi sukupuoli tai jokin sukupuolien yhdistelmä. Esimerkiksi niin kuin mies ja nainen yhdessä, niin siinä kohtaa meillä on sitten vasta olemassa Jumalan kuva. Ei, kyllä se koskee nimenomaan ihmistä, ja ihmisinä naiset ja miehet ovat Jumalan kuva. Nyt tämä ihmisen luominen tapahtuu kuvaksemme, kaltaiseksemme, joka on siis askarruttanut paljonkin teologiaa, että mitä ihmettä toi oikein tarkoittaa. Keskiajalla jälleen kerran ajateltiin, että tämä kaltaisuus on moraalista, Jumalan kaltaisuus on moraalinen asia, ja se menetettiin syntiinlankemuksen myötä. Kuva kuitenkin jäi, ja tämä on perusteena ihmisarvolle. Tämä on keskiajan keskustelu tässä kohtaa. Ja nyt tätä kuvaa on yritetty sitten määritellä milläkin erilaisella tavalla. Esimerkiksi niin kuin joksikin ominaisuudeksi on älykkyys tai kommunikaatiokyky tai joku tämmöinen, jolloin painotetaan jotakin tämmöistä ontologista olemukseen liittyvää asiaa ihmisessä. Nyt tässä tekstissä, niin mielestäni tämä Jumalan kuva liittyy vahvasti Jumalan ja ihmisen väliseen erityiseen suhteeseen, eli se on relationaalinen tämä ajatus. Siinä on ihminen, siinä on Jumala ja Jumalan puolelta tämmöinen erityinen suhde, joka ihmisen suuntaan avataan. Mutta tässä ei ole kaikki, vaan se liittyy suoraan tämmöiseen funktionaaliseen ajatukseen, eli jonkunnäköiseen tehtävään, joka tälle Jumalan kuvalle, sille joka edustaa Jumalaa, joka on ikään kuin tämmöinen varakuningas maan päällä. Tai varakuningatar, pitäisikö tässä kohtaa sanoa, maan päällä, niin hänelle annetaan tehtävä. Hän toimii Jumalan edustajana. Ja mikäs tämä tehtävä nyt sitten tässä tekstissä oikeasti on, joka koskee miestä ja naista? Ilman erotusta, koska ihminen on se, kenelle Jumalan kuva on ja kehen tämä tehtäväkin liittyy. Tehkäämme ihminen, tehkäämme hänet kuvaksemme kaltaiseksemme ja hallitkoon hän. Ja sitten myöhemmin, kun Jumala siunaa tämän ensimmäisen niin kuin ihmisparin tässä kohtaa, niin siinä kohtaa sanotaan, että ottakaa se valtaanne. Täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Ja mun täytyy sanoa, että tämä teksti tässä kohtaa on aika jopa niin kuin hämmentävä, kun tietää niin kuin tätä kulttuuritaustaa, ymmärtää sen patriarkaalisen yhteiskunnan, jonka keskelle tämän tyyppinen teksti syntyy. Siinä tasa-arvoisuudessaan, mikä tässä tekstissä on. Ihmiskunta, joka koostuu miehistä ja naisista, saa käskyn hallita Jumalan varakuninkaana. Musta tämä on aika suomeksi sanottuna tymäkkä juttu, jos näin sanoisi. Mennään eteenpäin. Toiseen lukuun. Ihminen ihmisen apuna.
Tämä toinen luomisen taulu sisältää tarkennetun kuvauksen ihmisen luomisesta, joka keskittyy hänen identiteettiinsä ja tarkoitukseensa. Siellä ihminen asetetaan Jumalan yhteyteen, hänet asetetaan paratiisiin, joka on eri juttu kuin tämä, missä äsken oltiin, ja hänelle annetaan viljelemisen ja varjelemisen tehtävä. Sen verran mä teille paljastan tästä jutusta, että siellä on semmoinen keskustelu olemassa, että mitä ihmettä, koska se hebrea on aika jännän näköistä tässä kohtaa, ja siellä käytetään kahta verbiä avad ja shamar, ja avad tarkoittaa kyllä viljelemistä, mutta yleensä sitä käytetään palvelemisesta. Ja meillä on se verbi shamar siinä perässä, joka voi olla tämmöistä varjelemista, mutta se voi olla myöskin tottelemista. Ja sellainen kysymys on ollut, että onko tässä vähän niin kuin sanaleikki, että okei, viljellä ja varjella se on musta ihan hyvä käännös, mutta onko se samalla palvella ja totella häntä? Koska sitten tässä kontekstissa taas, tiedätte 3. luvussa, niin tulee seuraamaan se tilanne, että siellä ei totella. Ja se olisi niin kuin narratiivisesti sen kertomuksen kannalta myös järkevä tämä asia tässä kohtaa. No, mene ja tiedä. Kerroinpa samaa hintaa. Nyt tämä kuvaus säilyttää yhteyden tähän ensimmäiseen luomisen tauluun. Ja se, miten se tekee sen hyvin vahvalla tavalla mielestäni, on se, että siellä ekassa luomisen taulussa Jumala luo jotakin, niin se oli hyvää. Se oli hyvää. Se oli hyvää ja vielä se oli hyvää. Ja sitten kun päästään koko luomisen loppuun, niin Jumala katsoi kaikkea, mitä oli tehnyt, ja se oli sangen hyvä. Ze tov meod on se, mitä siellä sanotaan. Ja nyt kun me päästään tähän kakkoslukuun, niin yhtäkkiä siellä onkin yksi asia, joka ei ole hyvä. Lo tov on se, mitä sanotaan. Ja se tulee tässä tekstissä, jota mä haluaisin teidän kanssa nyt seuraavaksi käsitellä. Herra Jumala sanoi, ei ole hyvä ihmisen olla yksinään. Ja sitten tulee ajatus, että minä teen hänelle kumppani, joka sopii hänen avukseen. Ja nyt jarrutetaan hetkeksi. Tätä meidän nyt käsittelemää tekstiä, niin sitä pidetään yleensä tämmöisenä kuvauksena naisen luomisesta. Kattokaa vaikka grafiikkaa, mikä mä oon varannut tuonne mukaan. Niiden taulujen nimet on yleensä Eevan luominen tai naisen luominen tai jotakin muuta sellaista. Ja tähän tämmöinen komplementaristinen, eli joka ajattelee, että on olemassa hierarkia miehen ja naisen välillä, niin se tulkinta lisää siihen tämmöisen ajatuksen, että tässä tekstissä tulee olemaan kysymys nimenomaan naisen luomisesta miehen avuksi. Naisen luomisesta miehen avuksi. Eli toisin sanottuna ajatus on, että todellinen tehtävä, mistä me puhuttiin sitä hallinnasta ja muusta äsken, niin se on annettu miehelle. Ja naisen tehtävä on auttaa siinä, hoitaa niin, että kyökki pysyy kunnossa ja muuta sellaista, jotta tämä mies voi sitten tehdä tämän todellisen tehtävän. Nyt tämä teksti ei kuitenkaan tarkasti ottaen puhu naisen luomisesta. Sori vaan. Ja nyt joku on ehtinyt jo lukea sitä tekstiä ja ihmettelee, että Markus, mitä sä oot oikein siellä tehnyt, kun en mä oikein meinaa saada tekstistä enää selvää. Varsinkin tuossa loppupuolella, niin te huomaatte, että se mitä sä oot Raamatusta lukenut, niin eroaa siitä, mitä meillä on hebreassa. Ja mä opiskelijoille aina sanon, että kääntäjä on aina vääntäjä. Mulla ei ole yhtä favorittia, että niin Raamatun käännöstä ollenkaan. Ja mä en tarkoita sillä, kun mä sanon, että kääntäjä on vääntäjä, mitään pahaa. Vaan se vaan menee aina sillä lailla, että kahden kielen välillä ei ole täyttä vastaavuutta. Jos mä puhun englantia teille ja sanon, että it's raining cats and dogs, ja te käännätte sen kirjaimellisesti suomeen, niin kissoja ja koiria tippuu taivaalta, eikö vaan? Ja me ei voida tämmöistä tehdä. Me joudutaan keksimään siihen joku juttu ja me sanotaan, että sataa saavista kaatamalla, että me saadaan sitä samasta idiomaattisesta ilmauksesta kiinni. Ja tämmöisiä juttuja tapahtuu koko ajan kielien välillä. Ja siinä mielessä niin on ihan selvää, että kääntäjät tekee aina parhaansa. Ja siis kääntäminen on erittäin vaikea taiteenlaji. Eli nyt kun mä sanon, että kääntäjä on vääntäjä, niin älkää niin ajatelko, että mä sanon jotain pahaa heistä. Päinvastoin mä nostan hattua, että tämäkin teksti on kammattu jollakin tavalla. Mutta välillä siinä tapahtuu semmoisia asioita, että meidän silmiltä peittyy sitten semmoisia jänniä ongelmia, mitä siinä tekstissä on, jotka itse asiassa meidän tulisi nähdä. Ja tässä on nyt kysymys tästä. Mennään sinne jakeeseen 18. Siellä kerrotaan taas meille ihmisestä. Ei miehestä. Siinä tekstissä ei ole sanaakaan tässä kohtaa miehestä. Se on yksin.
Ja siinä on se ongelma, mistä me lähdetään liikenteeseen. Siellä on ihminen, joka on yksin. Ja niin Jumala lupaa kirjaimellisesti tehdä hänelle avun, joka on häntä vastapäätä. Hebrea tässä kohtaa ezer kenegdo, apu, joka on vastapäätä. On se termi, mikä tässä kohtaa meille sitten kääntyy, että minä teen hänelle avun, tai miten se menee, joka sopii hänen avukseen. Teen hänelle kumppani, joka sopii hänen avukseen, niin se menee suomeksi. Mitä kummaa tämä oikein tarkoittaa? Se kenegdo tässä kohtaa, niin se on jotakin sellaista, joku, joka seisoo niin kuin minua vastapäätä ja mä tuijotan ihan samalta korkeudelta silmiin. Se on niin kuin se ajatus tässä, laitetaan peili tuohon eteen. Niin se on se, mitä tämä hebrean teksti tässä rupeaa tavoittelemaan. No entä tämä sana apu? Eikö se tarkoita sitä, että tässä nyt luodaan toinen ihminen nyt vaikka sitten, kun sä sanot, että se ei ole nainen niin kuin lähtökohtaisesti tässä tekstissä, niin toinen ihminen luodaan nyt sitten palvelijaksi? No itse asiassa ei. Sana ezer Raamatun hebreassa, se on eri sana kuin eved, joka tarkoittaa palvelijaa. Vaikkapa eved Jahve on se, mikä me tavataan Jesajan kirjan 53. luvussa, tämä mies, joka runnellaan, joka me sanotaan kristittyinä, että hän on Jeesus Kristus, joka kantaa meidän syntimme. Hän on palvelija, Herran palvelija. Sen sijaan sana ezer, niin sitä käytetään Jumalasta itsestään ihmisen apuna. Vaikka psalmi 122, minä nostan katseeni tyyliin, mistä tulee mulle apu, ja mun apuni tulee Herralta. Herra on minun apuni. Ja siinä mielessä tähän sanaan ezer ei liity mitään tämmöistä nokkimisjärjestystä. Siihen ei liity jotakin semmoista, että tässä on nyt toinen, joka sitten tulee, tiettikö, niin kuin siivoilemaan mun jälkiäni tai jotakin sellaista. Siihen ei ole mitään tämmöistä konnotaatiota ei ole mukana tuossa sanassa. Sitten mitä tässä narratiivissa rupeaa tapahtumaan, niin jae 19 luo sellaisen kertomuksellisen jännitteen, jonka tarkoitus on meille tässä tekstissä korostaa edelleen näiden kahden ihmisen samankaltaisuutta. Me tiedetään jo, että täällä tullaan tekemään toinen ihminen ja myös sopivuutta tämmöisen kontrastin avulla. En mä tiedä, ootko sä koskaan ihmetellyt tätä, että mitä tää on? Mä luon hänelle avun ja sitten Herra Jumala tekee eläimiä. Että mitä ihmettä, koira on ihmisen paras ystävä. Onko tämä joku tämmöinen juttu? Ei, vaan tässä meille halutaan kertoa tämän kertomuksen keinoin, että ei nämä ole sitä. Se on se, mitä se teksti tekee tässä. Nämä kaikki tuodaan ihmisen eteen. Ja vaikka se koira on nyt se ihmisen paras ystävä, niin sieltä ei löydy sitä ezer kenegdoa. Siellä ei ole sitä, vaan siihen kelpaa vaan se toinen ihminen, joka katsoo mua samalta korkeudelta suoraan silmiin. Nämä ei kykene tyydyttämään ihmisen yksinäisyyttä, jota ihminen kokee ilman toista ihmistä. Eli tämä narratiivin tarkoitus on tärkeä huomata. Ja miksi? Sen takia, että osa tulkitsijoista on nähnyt sen nimeämisen, mikä näissä tapahtuu. Kun sitten nyt mies sitten antaa nimet niille kaikille eläimille, niin se on nähty tämmöisenä tavallaan johtamisen ja vallan tekona, että tässä kun mä nimeän sut, niin saat mun alamaiseni. Ja näin sanotaan näille kaikille eläimille, ja sitten kun me mennään eteenpäin tätä kertomusta, niin mies antaa myös vaimolle nimen, eikö vaan? Sitten näillä termeillä, millä me normaalisti puhutaan. Ja toisin sanottuna nainenkin sitten on vähän alempi arvossa, niinkö? Ei. Meidän täytyy taas lukea tätä tässä tavassa, että miten tämä kertomuksen kirjoittaja haluaa meille kertoa. Ja se tarkoitus ihan selkeästi on sanoa, että hei, me tarvitaan nyt toinen, joka on samankaltainen, samanlainen tässä ihmisyydessään. Ja se me nähdään tässä seuraavassa kohdassa, kun edetään tähän kummalliseen operaatioon, jossa Jumala ottaa kirjaimellisesti ihmisen keskeltä, ei siellä mitään kylkiluuta vietyä, ei miehellä ja naisella eri määrää kylkiluita ole, älkää nyt vaan semmoista ajatelko, vaan sitä ihmisen keskeltä otetaan ja siitä muovataan toinen ihminen. Ja ajatuksena on se, että tämä on samaa, tuosta keskeltä viedään. Ja jakeessa 22 on ensimmäinen kerta, kun me ruvetaan käyttämään tämmöistä sukupuolettunutta kieltä, no niinkö pitäisi nykyään sanoa. Eli tämä kertomus identifioi tämän toisen ihmisen naiseksi, josta mä oon ihan sitä hebrean sanaleikkiä
mukailla, niin mä oon käyttänyt nimeä miehetär, joka oli joku vanhan käännöksen termi. Kun meillä on hebreassa 2 termiä, ish, joka on mies, isha on nainen, laittakaa se a sinne perään, niin te saatte naisen. Ja siinä on tämmöinen he-man, she-man, mikä se nyt oiskaan, mies, miehetär juttu oikeasti menossa hebrean kielessäkin. Eli siinäkin huomaatte tämmöisen samuuden korostuksen. Mutta nyt on yhtäkkiä mukana erilaisuuttakin. Siellä on mies ja nainen, ja kuitenkin todetaan jollakin tavalla tämä erilaisuus, mutta edelleen puhutaan siitä täyttä samuutta, mikä sitten painottuu tässä kertomuksessa hirveän voimakkaasti, kun tämä ihminen, josta on nyt otettu se toinen, niin se sanoo, että hei, tämä on se eser kenegdo nyt, tämä on luu mun luustani ja liha mun lihastani. Miettikää nyt sitä ihastuksen sekainen ajatus, tämä se on, me ollaan samaa luu mun luustani, liha mun lihastani. Eikä siinä ole semmoista, että kiva kun teit mulle pikkupiian. Ei ole mukana tässä kertomuksessa millään lailla. Ja tässä kohtaa sitten meille selviää se, että meillä on nyt sitten mies ja nainen, ja se on tuossa ihan lopussa. Huomaatte, siellä on miehettäräksi häntä sanottakoon, miehestä hänet on otettu. Siinä on ensimmäistä kertaa nyt nämä molemmat termit, isha ja ish. Nyt, jos me jatkettaisiin matkaa, niin me huomattaisiin, että tämän sukupuolten tuominen tähän kertomukseen on kirjoittajille tärkeä asia, koska seuraavaksi kuvataan meille mitä? Avioliittoa. Sen tähden mies ottaa tai jättää isänsä ja äitinsä, joka tarkoituksena ei tietenkään sanoa, että ovet paukkuja laitetaan menemään, vaan se on henkinen käsky, koska eletään yhteiskunnassa, jossa ne isovanhemmat elää tyyliin siinä meidän kaikkien, mun isä ja äiti elää samassa taloudessa mun kanssani. Se on henkinen käsky perustaa uusi perhe, niin sitä ei sanota naiselle sen tähden, että nainen joka tapauksessa teki sen. Luetaan tätä nyt omassa kontekstissaan, että mitä siinä taas sanotaan. Se ei joku tämmöinen johtajuusjuttu jälleen kerran. Nyt se pointti tässä kaikessa on ollut se, että tämä meidän käsittelemä teksti ei nosta naisen ja miehen välistä suhdetta jotenkin erityisasemaan pohtiessaan kysymystä ihmisen yksinäisyydestä. Sen sijaan ajatuksena on se, että ihminen tarvitsee toisen ihmisen, siis yhteisön ympärilleen. Ja tämä on ihan tärkeä asia meidän ymmärtää meidän individualismia korostavassa ajassamme. Me tullaan ja mennään kirkosta yksilöinä. Ja siellä hyvin vähän on siis yhteisöllisyyttä meidän keskellämme. Ja olisi tärkeää ymmärtää tämä suhteessa moneen muuhunkin keskusteluun, mutta nyt minulla ei ole aikaa sen lävitse käymiseen. Eli toisin sanottuna Jumala ei ole vastaus yksinäisyyteen, vaan toinen ihminen. Ja tämän tekstin mukaan se toteutuu niin yhteisössä kuin miehen ja naisen välillä avioliitossa. Ja me tahallaan, musta tuntuu, että tämä kirjoittaja venyttää tämän miehen ja naisen tuomista tähän peliin mukaan. Koska hän haluaa edelleen korostaa sitä, että tämä kuva on täysin tasa-arvoinen. Ei ole hierarkiaa, ei ole nokkimisjärjestystä, ei ole erilaisia rooleja, vaikka tämä erilaisuuskin on läsnä. Toinen on nainen ja toinen on mies. Sitten loppujen lopulta tässä tekstissä. Okei, puhutaan sitten lyhyesti tästä lankemuksesta. Mun mielestäni joka ikiselle kristitylle pitäisi olla semmoinen asia selvää, että Jeesus Kristus on lunastanut meidät. Ja sikäli niin kun se, mitä syntiin lankemuksessa tapahtuu, niin se ei voi olla meille ohjeellista, koska siitähän Kristus on meidät lunastanut. Me ei siis voida lähteä katsomaan tätä 3. lukua, joka meille kertoo syntiin lankemuksesta semmoisella tavalla, että tämä on nyt se malli, johon meidän pitäisi kristittyinä mennä, koska siitä meidät on tuotu pois. Jotkut tekee silti tätäkin. Se, miksi mä haluan vilkasta kuitenkin hetken aikaa tätä tekstiä, niin on se, että se antaa meille itse asiassa arvokkaan näkökulman miehen ja naisen välisen hierarkian tai tämmöisen hierarkkisen valtarakenteen syntymiseen, kuten me tullaan huomaamaan. Ja me tullaan huomaamaan semmoinen, että tämä hierarkia tässä kohtaa on syntiinlankemuksen tuote, eikä kuulu luomisjärjestykseen. Nyt tässä on vain 2 aihetta. Mä oon ottanut näistä, te muistatte kertomuksen, mitä siellä tapahtuu, ja sitten tullaan niihin tilanteisiin, jossa Jumala lausuu jotakin. Nämä tekstit, mitkä teillä on edessä, mun mielestä ne ei ole mitään kirouksia, ei todellakaan, vaan Jumala sanottaa sen lankeemuksen jälkeisen todellisuuden tässä kohtaa.
Ainoa asia, mikä siellä kirotaan, niin on maa, ja tietysti käärme saa tässä kohtaa osansa, mutta miestä ja naista ei kirota. Nyt te huomaatte, että nuo jakeet on väärässä järjestyksessä, ja se johtuu ihan siitä, että mä haluan ensin puhua teille tämmöisestä komplementaristisen raamatun tulkinnan parissa esiintyvästä väitteestä, jonka mukaan lankeemuksessa oli pohjimmiltaan kysymys siitä, että mies luovutti johtajuutensa naiselle. Ja he sanoo, että siinähän te näette sen. Ja miehelle hän sanoi, koska teit niin kuin sun akkas sanoi, niin katon nyt mitä tapahtuu. Sun olisi pitänyt johtaa, miksi sä sen naiselle annoit tämän johtadon tässä kohtaa. Miten lyhyesti tähän voisi vastata? No, me ollaan just katsottu lävitte luvut 1-2. Ja ne ei ole kiinnostuneita määrittelemään erityisasemaa, tämmöistä erityistä johtajuusasemaa miehelle ollenkaan, vaan ne puhuu yhteisestä koko ihmiskuntaa koskevasta hallitsemisen tehtävästä ja alleviivaavat sukupuolten samaa ihmisyyttä. Sieltä ei löydy ei mitään nokkimisjärjestystä. Ja sikäli, että me sanottaisiin, että tässä nyt on sitten, pitää lukea tähän joku tämmöinen johtamiseen liittyvä juttu sisään, ja se, että nyt sä kuuntelit toista, etkä itse johtanut, niin sehän, sitä argumenttia ei enää tämän jälkeen ole. Jäljelle jää vaan nämä sanat jakeessa 17, johonka tämä ajatuksellinen mielikuva heikon ja helposti petettävän naisen kuuntelemisesta on liitetty. Ja tämä on muuten ihan todellisuutta näissä piireissä. Nainen ei voi johtaa sen tähden, että hän on se heikompi sukupuoli, joka on tietty kaikkein kummallista ja miehen pitää pitää tämä homma järjestyksessä. Jos me katsotaan jenkkikristillisyyttä tässä kohtaa, ihan tämmöinen sivuhuomio, niin kenellähän se on siellä lepattanut? Mä en tiedä, olette sitä lukeneet niin kuin asioista, kristityistä johtajista, suurista miehistä, jotka koko ajan kaatuu milloin minkäkinlaiseen syntiin. Ja niin kuin se, että tämä koko ajatus on musta ihan käsittämätöntä, että se on käännetty tolla lailla. Nämä sanat, koska teit niin kuin vaimosi sanoi ja söit puusta, ne muodostaa kontrasti vaimon puheen ja Jumalan puheen välille, joka tässä meille sanotaan. Ne osoittaa, että mies on syönyt hyvän ja pahan tiedon puusta ja alkanut määritellä itse sitä, mikä hän näkee oikeaksi. Nyt meillä on mahdollisuutta mennä siihen hyvän ja pahan tiedon puuhun, mutta siinä on kysymys siitä, että ihminen rupeaa itse ottaa tuomiovallan. Hän itse rupeaa määrittelemään sitä, mitä on oikeaa ja mikä on väärää. Jos jotakuta kiinnostaa tämä asia enemmän, niin googlatkaa YouTubesta Nathan French. Hän on kaveri, joka on tehnyt tästä väitöskirjatyön ja Nathanilta tulee oikein hyvät argumentit siihen, että miksi me nähdään hyvän ja pahan tiedon puu tämmöisenä asiana. Eli nyt mies on ruvennut tekemään omia päätöksiänsä. Huomaan vielä, että muualla Genesiksessä, eli tässä ekassa Mooseksen kirjassa, naisen kuuntelemisessa ei ole mitään ongelmaa. Ja Jumala itse asiassa jossakin kohtaa peräti käskee miestä siihen, vaikkapa Genesis 21 ja 12. Se ydinkysymys, mikä meillä tässä jakeessa on, niin se on puheen sisältö. Onko se sitä Jumalan tahdon mukaista juttua? Ei tässä viitata meille johonkin sukupuolijohtamisroolituskysymyksiin. Lyhyesti jakeesta 3.16. Näin hän sanoi, minä teen suuriksi sinun raskautesi vaivat ja kivulla sinä olet synnyttävä lapsesi. Kuitenkin tunnet halua miehesi ja hän pitää sinua vallassaan. Nyt tämä jae kuvaa meille syntiinlankeemuksen todellisuutta. Sen seurausta naisen elämälle. Kyseessä ei ole tässä kohtaa mikään käsky eikä varsinkaan kirous, vaan sen toteaminen vaan, että näin tässä tulee käymään, että nyt se ukko pomottaa, hän pitää sinua vallassaan. Samalla tavalla kuin tämä jakeen alkuosa, tuossa siis naiselle hän sanoi, minä teen suuriksi ja niin edelleen, antaa selityksen naisen synnytyskivuille ja lasten kasvattamisen vaikeudelle. Tämä loppuosa kertoo, miten hierarkiaan liittyvä kamppailu miehen ja naisen välillä syntyy. Syntiinlankemuksen seurauksena. Ja nyt tietysti meitä kiinnostaa myös toi sana, tunnet halua mieheesi. Mikä tämä tämmöinen, että tulee vähän hankalatkin olot itse asiassa tuosta, että miten tämä tällä lailla ilmastuu. No okei, osa tutkijoista on ehdottanut, että tässä kuvataan seksuaalista halua, tai sitten tässä kuvataan tämmöistä niin kuin emotionaalista kääntymistä, mutta niin kuin miehen puoleen tyyliin semmoinen turva ja tämmöisen etsiminen.
Mä mieluummin menisin jakeeseen 4 ja 7, jossa tätä hyvin harvinaista sanaa käytetään toisen kerran, joka siellä on tuon sanan tunnet halua taustalla, teshukaa. Ja siellä jakeessa 4, siis luvussa 4 jakeessa 7, niin meille puhutaan synnistä, joka vaanii. Ja se on se sama ilmaisu, joka on käännetty meille näin. Eli mä luen tätä tekstiä näin ja joudun sanomaan tässä kohtaa, että meillä on hyvin vähän tässä kohtaa eksegeettistä todistusaineistoa, että voit tätä niin kuin pomminvarmaksi teille sanoa, mutta mulla olisi kontekstiin, siihen kirjoittajan tapaan käyttää tätä sanaa liittyvä syy sanoa meille, että itse asiassa tämä tunnet halua tässä kohtaa on halu kontrolloida. Naisen kontrolloida ja siihen liittyy sitten myös tämä, että hän pitää sinua vallassaan. Ja nyt meillä onkin niin kuin sukupuolet vastakkain toisiansa syntiin lankeemuksen todellisuudessa. All right. Mä ehdin lyhyesti viedä meidät tähän lunastukseen vielä, mutta sitä ennen yksi tärkeä juttu vielä tästä tekstistä, mikä on tämän meidän aiheen kannalta tosi merkittävä juttu. Miettikää sitä muinaista israelilaista yhteiskuntaa, joka on patriarkaalinen, ja miettikää, että se mitä me ollaan käyty lävitse tässä kohtaa, niin tähän suoraan sanoo niin kuin sitä kulttuuria vastaan. Ja se on mikä tekee tästä tekstistä mun mielestä hirveän merkittävän. Se sanoo, että tämä miehen valta, joka patriarkaalisessa järjestelmässä oli tietyllä tavalla selviö. Okei, patriarkaalisuutta on hyvin erilaista ja se Israelissakaan ei ole ihan semmoista, minkälaiseksi tämän päivän nämä keskustelut vähän sen värjää. Mutta anyway, se miehen valta kuuluu syntiin lankeemuksen todellisuuteen, ei luomisen todellisuuteen. Ja tässä mielessä niin tämä teksti, mikä meillä on edessämme, niin se kritisoi muinaisen Israelin patriarkaalista ajattelua. Siellä se oli kulttuurisesti hyväksytty käytäntö, mutta se onkin luomisessa säädetyn ohittamista. Miehen hallinta vaimonsa yli ei kuulu luomisen piiriin, vaan johtuu syntiin lankeemuksesta. Ja se on musta tämä tosi mielenkiintoinen juttu tässä kohtaa. Omassa perheessäni johtajuus on jaettua ja se on lahjaperusteista. Ja mä voin sanoa teille, että mulla ei ole kaikkia lahjoja ollenkaan annettu sen johtamisen suhteen. On mulle jotain annettu. Mutta me jaetaan tässä kohtaa ja meidän päätökset on yhteisiä. Ihminen lunastettuna, lyhyesti vien teidät tähän tekstiin, mulla on tyyliin 3 minuuttia aikaa ja ihan muutama huomio vaan siitä. Kun me tullaan tähän Kristuksen todellisuuteen, niin meillä on edessämme muun muassa tämän näköinen teksti, jossa sanotaan, että ei ole tässä juutalaista eikä kreikkalaista, ei ole orjaa eikä vapaata, ei ole miestä ja naista, sillä kaikki te olette yhtä Kristuksessa. Ja nyt se keskustelu tämän tekstin suhteen, varmaan meidät tulee tästä puhumaan meille, niin on se, että onko tämä vain coram deo, onko tämä vain Jumalan edessä tämä koko keskustelu tässä kohtaa. Eli me puhutaan siitä, että samalla tavalla kuin juutalaista ja kreikkalaista koskee pelastus ja orjaa ja vapaata, niin sitten se koskee miestä ja naista. Ja mä haluaisin teille vaan semmoisen pienen sysäyksen tämän tekstin käsittelyn antaa, että miettikää nyt galattalaiskirjettä, miettikää siellä miestä ja naista, juutalaista ja pakanaa. Koko kirja koskee sitä kysymystä, että pitääkö pakanan ympäri leikata itsensä, että hänestäkin voi tulla Jumalan kansan jäsen. Ja Paavali vastaa siihen, että ehdoton ei, eikö vaan? Se on Kristuksen kieltämistä. Ja kun hän lähtee tätä asiaa käsittelemään, niin me ollaan kertomuksessa, joka liittyy Antiokian tapahtumiin, siihen kuinka siellä pakanat ja juutalaiset syö sulassa sovussa samassa pöydässä, jonka mä väittäisin teille, että se oli se pöytä, mikä me tunnetaan tänä päivänä ehtoollisena. Se kyseinen pöytä, mikä heillä oli edessä, heillä ei ollut erillistä jotakin kummallista rituaalista ateriaa, vaan se oli se yhteinen ateria, missä muistettiin myös Kristuksen kuolema tässä kohtaa ja hänen ylösnousemuksensa. Ja tässä tilanteessa niin paikalle pelmahtaa ihmisiä, jotka tulee tämmöistä hyvin konservatiivisesta juutalaisesta taustasta, ja Pietari rupeaa tekopyhäilemään, eli hän eristäytyy tästä pöytäseurueesta ja menee syömään pelkästään niiden juutalaisten kanssa. Joka Paavalille on yhtä kuin sitä, että nyt sä et tunnusta näiden toisten ihmisten
Kristuksen ruumiin jäsenyyttä, Jumalan kansan jäsenyyttä. Ja niin Paavali menee, nappaa Pietaria rinnuksesta kiinni ja vastustaa sitä päin naamaa ja sanoo, että sä oot ukko väärässä. Pointtina tässä kohtaa on se, että Galatiassa, niiden seurakuntien keskellä siellä, niin tämä ei ollut vaan coram deo. Se ei ollut vaan se, että juutalainen ja pakana on yhtä lailla pelastettu, vaan kysymys on siitä, että kuuluuko ne samaan pöytään. Ja liittyykö tähän Kristuksessa olemiseen sellainen ajatus siitä, että hei, me ylitetään kulttuurirajat. Ja se tapahtuu tässä kohtaa. No entäs orja ja vapaa? Meillä on vähän risteilevää aineistoa tästä Paavalin kirjeissä. Yhdessä kohtaa hän sanoo, että orja pysyköön asemassaan. Mutta sitten meillä on se Filemonin kirje siellä, jossa Paavali ei kyllä sanallakaan sano, että nyt sun pitää Filemon vapauttaa se orja nimeltä Onesimos. Mutta jos te luette sen tekstin lävitte, niin onko ikinä ollut ruudikkaampaa tekstiä olemassa, jossa niin kun käytännössä taivutetaan se toinen semmoiseen ajatukseen, että ainakin kun te tuutte yhteen, niin siellä meinaa se Onesimos ei istu jossakin jalkajakkaralla, kun me ollaan Kristuksen pöydässä ja me ollaan puhumassa näistä seurakuntaan liittyvistä asioista. Ja mä väittäisin, että siinäkin meillä on tämmöinen sosiologinen, kulttuurinen muutos sen tekstin äärellä. Ja nyt se tulee se kysymys, että entäs miestä ja naista, joka on ihan tarkoituksellisesti tässä tekstissä muuten kirjoitettu semmoiseen asuun, joka liittyy luomiseen. Ja siellä on ajatuksena se, että hei, kyllä näidenkin kohdalla. Ja kun tästä myös sanon teille, niin haluan sanoa, että ei tässä ole kysymys siitä, että jotenkin mieheys ja naiseus menettäisi merkityksensä. Siitä ei ole kysymys. Edelleen nämä kategoriat on olemassa, mutta se, että nämä ei muodosta enää rajoja. Nämä ei muodosta enää jotakin hierarkioita, vaan niin juutalaiset kuin kreikkalaiset, orjat, vapaat ja miehet ja naiset on tervetulleita samaan pöytään. Lyhyt kirjasuositus teille. Tässä on 2 kirjaa Beth Allison Barrilta, joka selittää sen, että mitenkä tästä kaikesta, mitä mä oon teille selittänyt, päästään tilanteisiin, jossa meillä on tämmöisiä komplementaristisia tulkintoja. Ja tuutte huomaamaan, että siellä on sekä reformaatio, että sitten aikaisemmat keskustelut menee vähän syltytehtaalle, mutta tuutte huomaamaan semmoisenkin asian, että kirkkohistoria ei ihan niin mene kuin me ajatellaan. Se ei ollut kauhean patriarkaalista. Se ei ollut sellaista, joka eristi naiset pois kuvioista ollenkaan. Ja suosittelen katsomaan näitä kirjoja. Ja tässä vielä Markus Setä selittää. Tervetuloa Instagramiin, TikTokiin, YouTubeen katsoa lisää. Kiitti teille.